Hyvät katsojat, mä oon niin pettynyt teihin. 2 vuotta sitten mä julkaisin tänne YouTubeen mun treffi-ilmoituksen. 1500 näyttökertaa eikä vittu yhtään vastausta. Mä oon valmis koittamaan vielä tän kerran, ja jos ei nyt naiset kiinnostu, niin on se saatana kumma. Mä siis haluaisin tutustua 18-45-vuotiaisiin naisiin yhteisasumisen ja ryhmäseksin merkeissä. Harrastuksina on omakotitalon remonttityöt, valokuvaus, kalastus, musiikki ja öljyvärimaalaus. Omistan oman talon ja maapalstan sekä 6 autoa ja ajokortin ynnä muuta sellaista. En katsele TV:tä, en oikeastaan ota keskikaljaa ja viinaa. Tupakoin sätkiä, jonkun verran lueskelen ja saunottelen. Nuotioillat, kahvi ja hyvä ruoka kuuluvat nautintoihini. Samoin seksi ja hyvä kotimainen musiikki, valokuvaus, taidemaalaus ynnä muu. Oletko tasapainoinen, sinisilmäinen nainen? Rinnat voisivat olla ison appelsiinin kokoiset. Ota yhteyttä. Kerro lisää. Terveisin jälleen kerran. Olavi.